Niin, eli siis syy miksi mä vaihdoin ammattia oli se, että kun mä olin niin herkkä, niin mä en sitten selviytynyt enää työelämän tämmöisessä niin kuin bisneselämän kiireellisessä ja niin kuin ympyröissä. Ja mä halusin niin kuin vaihtaa pehmeämpään arvoon ja määrätä itse myös tätä niin kuin omaa elämääni sitten niin, että mä en ole vain numero ja rahantekijä, vaan että mulla on niin kuin joku tarkoitus. Ja se rahanteko ei ollut se tarkoitus siellä. Se, miksi mä halusin terapeutiksi, oli puhdas kiinnostus sitä kautta, kun mä itse parannuin. Mulla oli ajatus, että mä oon vaan MVT-terapeutti ja se riittää. Mutta siinä nälkä kasvoi syödessä ja oma terveys ja oma kunto, siis niin kuin ihan fyysinen kunto, parani niin paljon, että pitihän se katsoa niin kuin loppuun. Eli Kaironista valmistumisen jälkeen, kun mä valmistuin MVT-terapeutiksi, niin mä lähdin siis PVT-terapiakoulutukseen ja sen suurin anti oli se, että mä sain hirveän paljon suuremman varmuuden hoitaa asiakkaita. Suosittelisin Kaironia ehkä enimmäkseen niille, jotka haluaa oikeasti tutustua itseensä ja uskaltaa tutustua itseensä. Ja mä oon tosi tyytyväinen, että mä tein.